Morjesta! Tervetuloa roadtripille. Tää on ehkä siis kolmas roadtrip, mikä me tehdään Johanneksen kanssa. Me ollaan tehty pari vuotta sitten kesällä yksi roadtrippi ja sitten myös syksyllä yksi roadtrippi. Meillä on tehtävänä hakea Johannes eka. Se on ollut viikonloppu vetämässä lälliä jossain mökillä kaveriporukalla, niin saa nähdä, että minkälainen raato sieltä oikein hyppää kyytiin tällä kertaa. Saavuttiin tonteille. Nyt pitäyttiin Johannes. Lähetäänkö me nyt sinne roadtripille? Lähetään ihmeessä. No niin, käydään eka uimassa, mun täytyy peseytyä. Joo. Miten sulla meni viikonloppu? Siis, oliko sulla mukava viikonloppu? Mulla oli oikein rauhallinen viikonloppu tuolla ystävän mökillä. Siellä oli noin 13 vierasta. Ja, siellä tuli uitua ja saunottua. Niin, ja niin. Otettiin muutama sauna olutkin siinä välillä. Ja onhan nää seksikkäät. Mistä sä puhut? Siis mun rintakarvoista. Et onhan nää niinku... Onks Johanneksen rintakarvat jatkoa vai ei? Kertokaa kommentteja. Noniin. Mennäs katsoa toi makuuhuone. Noniin. Et se on pari sänky sitten. Yes, aina. Olemme saapuneet Jyväskylään. Tässä on meidän majoituksemme tälle yölle. Onhan nää rintakarvat nyt hienot. Älä nyt saa. No. Tää on kova. Meillä on sauna. Jep. Tänään saunataan isolla kädellä. Jep. No joo. No. Tuolla on hyvät terdet. Äijä spottas heti alkuun. Täällä me ollaan. Jyväskylä. Big city life. Ui juma. Toukkis. Mut kato, arvaa mitä mä täysin. No. Nää saa erilleen nää sängyt. Huhka, laitetaan siihen se sentin rako. Niin sit se kaikki on fine. Just näin. No ja tuolit. Kelpaa sitten saunan jälkeen istua haarat levällään ja koko Jyväskylä voi katsoa, että mitä se on syönyt. Niin, että mulla on nykyään sitä aika kova TikTok-haippi, että jos mut vaan tunnistetaan, niin älä loukkaannu. Sun pitää tottua siihen lifeen. Istu. Joo, että jos sua sanotaan se Johanneksen kaveri, niin että semmoista sun elämä nykyään on. Miltäs tää iso kirkko maistuu? Iso J tuoksuu hyvältä. Tiedätkö, kun sä meet yökerhoon, niin tiedätkö mikä on takkikikka? No. Sä meet keskellä talvea. Laitat sun takin tämmöseen hiekkalaatikkoon ja kävelet sisään. Niin sit se poke on silleen, niin että... Hänellä on teepaita. Hän on varmasti ollut täällä jo tunteja. Kohtois sitä saunetta. Miten pitkään me voidaan käyttää näitä samoja memejä? No niin. Laitetaan sitten. Ja tuossa. Laitetaan sitä löylyssä. Löylyssä. Olisiko ei ottaa enää saunakokkua? Tää mestossa on siis tämmöset kiikarit, niin mä tajun siis täysin miksi. Kato, kun tuo menee tämmönen porukka, niin mä näen ihan täysin, niillä on vituilla meininki. Niin, mutta eikö toi ole vähän creepy? No, että... Katso mua. No ei nyt näe mua. Nyt on sitä kahvetta. No niin. Oikein hyvää huomenta, morjesta. Nyt ois sitä kahvetta. Siis tässä parvekkeella viihtyy yllättävän hyvin ja sen takia tulikin valottu johonkin yhteen siis. Istuttiin vaan tossa noin. Vähän tuli vettä ulkona ja chillailtiin partsilla. Me on tän roadtripin aikana fanipuhelin, mihin jengi on laittanut viestiä. Täällä on tullut tämmönen viesti, että tervetuloa juhlimaan synttäreitäni. Kahvipannu kuumenee heti aamusta. Lähdetään sitten juomaan kahvia jonkun randomin kämpille. Synttärikahvet. Niin, että mitä? No tässä kun heti kun pistettiin ovi kiinni, tajusin, että mulla on se läppärin laturiin ja mä katoin sitä, että toi pitää muuten ottaa. No otitko? No, sanoin, että jotain unohtuu tämän matkan aikana. Mitä me nyt teemme? Pitää... Ei se oo täällä. Täällä on niin, mulla on niin paljon kamaankin kamerajuttuja. Ei viitsi. Noniin, no se olisi mahtavaa. Vitsi, ärsyttää kyllä, että heti kun sulkee oven, niin tajuaa, että ai niin. Noniin, moi. Onneksi se on chilli äijä. Siis mun on pakko siis pummia siltä naamarasvaa, kun mulla ei messis. Koreja. Niin se on tää, mennään vaan. Okei, nyt me mennään. Hän nyt. Ah niin, joo.
Ei. Olemme nyt saapuneet randomeiden kämpille aamukahvelle. Moi. Moi. Tume. Mikko, morjens. Moi. Terve, Tume. Julia. Johanneksella oli oikeastaan teille lahja. No niin. Mä en tuonut molemmille, vaan itse synttärin sankarille. Oliko Julia se? Kyllä. Joo. Banaani. Paljon onnea vaan, paljon onnea vaan. Yeah! Niin että kun mulla on siis naama ihan kuiva ja mä oon ottanut rasvaa tänne roadtripille, niin onks teillä jotain naamarasvaa mulle? No, lumenee löytyy. Ui, lumenee löytyy. Mm-hmm. Nice. Mikä äijä tulee toisen synttäreille ja sille heti kättelyssä, että olisiko sitä naamarasvaa sieltä? Ihanaa, nyt pidetään hemmotteluhetki, ei synttärisankarille, vaan random äijälle, joka tuli sen luo kahville. Joo, mä olin tuota Tumelt pummimassa naamarasvaa, mutta se oli sille, ei se maksa ainakin 14 EG. Kiitos, oli hyvät kahvit, hyvät pullat, loistava seura. Samoin, kyllä, kävitte. Kyllä. Hauskaa. Ja hyvää syntymäpäivän jatkoa. Kiitos. Kyllä, ja paineet on siis kovat tässä. On, ihan sairaan. Kyllä, kuumaailmapallon matka ja... Niin. Joo. Just näin. Kyllä. Kosinta. Toi oli liikaa. Olipas hauska. Oliko oikeesti aika kivaa? Hyvä, että meillä on toi fanform, mihin voi ottaa koodi. Niin, jep. Sitten kiva, mentiin kahville. Synttärikahvit, oli kyllä mukavia ihmisiä. Shoutouttiin noille tyypeille. Just näin. Lähetään sit katsomaan Matti Nykäsen hyppyrimäkeä. Nyt vedetään, ei saa, ei jumalauta. Hei. Siinä se nyt on. No huhhuh. Mä oon itse siis hypännyt niinku 10 kertaa pienemmästä mäestä ja sekin oli niinku tosi kuumottavaa. Seuraavana kohteena meillä on hiton hauta. Katsotaan mitä se on syönyt. Siis, ai vitsi, kohta pääsee taas pissalle. Roadtripin paras juttu. Koko ajan, pissaaminen. Koko ajan pissataan. Tuolla on joku auto ja tuolla on joku kyltti. Eli me ollaan oikeassa paikassa. Hiton haudan luonnonsuojelualueet. Okei. Okay. Mitäs me tehdään ekana, kun me saavutaan? Käydään kusella. Just näin. Tuleeks kiinteet? Tulee litteetä. Meille siis just tommonen niinku vastaantulija kertoi, että me joudutaan kävellä 1,5 kilsaa. Meillä on silleen semikiire aikataulu ja meillä on tämmöset kaupunkivaatteet, konversit sun muuta, mut ei se mitään. Et hiton hautu tulee näkee tän sen rikas korun shortsit, lenkkarit. Ja tää sataa. Täällä se oikeesti kävelee. No ei, me tänne asti tultiin. No niin, ne puhuu vähän, että täällä saattaa olla vähän mutaa, niin kyllä. Näille valkoisille kengille voi heittää nyt hyvästit. Etelävetelä lähti vähän eräilemään, hä? No niin. Vieläkö jaksaa vanhan miehen luut kantaa? No niin, täällä se on. On tää siis piru hieno. Nyt on vaarallisen näköistä. Ottaaks äijä siitä pommin tohon veteen? Joo. No niin, come on, tiikeri. Tosi makea mesta, mutta eikä tää ollut tässä. Oliko vörtti? No oli tää kyllä. Nyt kävellään taas sama matka takas autolle. En tiedä tosiaan, että mitä me kelattiin, että no se hiton hauta on varmaan jossain siinä kylällä. Parkkipaikka on vieressä ja sitten siinä on joku kahvio. Etelävetelä lähti vähän eräilemään. No, eikö siinä sitten? Se oli hieno. Tuli mesta. Vähän eräiltyä. Hei, shoutouttiin kaikille, ketkä vinkkas meidät, menkää hito haudalle. Nyt se on nähty ja nyt lähdetään Ouluun. No niin, sitten vaan Ouluun. Otetaan vähän iisimmin sitten. No niin. Joo, nuku vaan. Onko sulla joku vitsi meille fanipuhelin? Anna tulla. Miksi poliisi ei käy vessassa? No? Koska se osaa pidättää. Aika oivaltavaa. Odotin jotain ihan tyhmää, mutta toihan on aika hauska. Onko jotain muuta? Miksi Tarja Halonen kutsuu varpaitaan? No? Hei, känsäläiset. No, okei. Okay. En mä tiedä, onko toi nyt vähän sit kiusaamista jo, mutta on toi hauska. Joo, kilsoi takana tälle. Vitsi, mä voin kuumuttaa, että mä tankkaan väärää bensaa. Mä koitan varmaan 5 kertaa, mä tankkaan oikein.